Vittu, siinä on kyllä idiootti saatana tuo pappa helvetti. Mummeli. Ei pysähdy. Toiset suunnasta pysähtyy ja toiset ei. Siinä käy äkkiä pahasti, kun jos se jalankulkija kattoo vaan, että joo, päästään, no sit mennään ja toiset suunnasta tuleekin auto. Siinä on kans jotain maalia tai jotain oli tuon auton päällä kyllä ihan perkeleesti. Katoin, että oliko linnunpaska, mutta ei niin paljon voi olla. Voisi ihan kiesimisen vuoksi mennä keskustan kautta. Ei nyt oikein mitään tuu mieleen tommoista motovlogia-aihetta. Tässä on reilu kuukausi 18V synttereihin. Parit ajotunnit jo käytiin vähän kyllä. Alkaa toi autokortti kuumatella. Mutta tosiaan tänään kun tulin koulusta mopolla, niin katoin sitä autoa, niin ei kyllä edes tehnyt mieli lähteä sinänsä ajaa autolla, kun oli niin helvetin lämmin. Autoon olisi istunut siinä, kun se oli auringossa ollut, niin ei olisi varmaan sama ollut kuin sauna olisi istunut. Nyt kun olisi joku isompi pärrä, niin voi saatana, kelpais kyllä. On se kilpi vaan siirtynyt kauemmas vissiin. Ei. Ai vittu, se on kyllä tyydyttävä ääni. Ah! Vittu! Vauhti loppuu. Otti toisen kerran, niin tyydytään nyt siihen, ettei mene yli. Pitää vielä myydäkin tää vei. Saatana! Katsotaan, ehtiikö vielä katsoa Suomen peliä himaa, kun kasilta. Ei kun vartti yli se vasta alkaa, kyllä mä varmaan kerkeen. 6 vaille tasan, niin kyllä kehtii vielä Snapchattia tästä näin. Kyllä se joku isompi prätkä olisi. Vittu mä pääsisin hengistäni sillä. Tässäkin on tämmönen vitullisuus suora. Vieläkö joku ajaa vittu nastoilla? Moneskohan toukokuuta se on? Oisko 10? Ei oo vielä banaanivenettä tullut vastaan. Sit voi sanoa, että kesä on täällä taas. Pärkele. Mitä
Mitäs vittua sä ajat noin lähellä? Vitun kusipää. Herra on hyvä ja menee ohi sitten. Et sä pääsit nyt siitä seuraavasta autosta sitten ohi. Meet senkin perseelle roikkumaan sillä Nissanilla. Oho. Vaikka ois kiire, niin ei se perseessä roikkuminen ei auta kyllä hevon vittu. Se on vaan fakta.